Rane, minkäslaa konsolipelaaja sä oot? Aika totinen. Ainakin silloin kun on yleensä kavereitten kanssa mistä on kotoisin, niin pelataan yleensä vähän pienellä panoksella. Niin silloin varsinkin tykkää ainakin ihan täysillä pelata. Kyllä mä näistä aika paljon tulee näitä pelattu kavereitten kanssa. Varsinkin kesäisin nyt on vähän muutakin tekemistä, kun voi mennä ulos. Niin, mutta aika totinen. Onko sitä äänäri vai joku muu peli kenties? No FIFA se yleensä on enemmän ollut, että FIFA on kavereiden kanssa pelattu vähän enemmän kuin NRI, mutta on siinä se oikeastaan molempia vähän vaihdellaan, että kumpaa sitten pelataan, mutta ehkä FIFA vähän enemmän. Ei ole mitään action-pelejä, kun sun idoli on Stallone. No nyt mä ostin itse asiassa uuden, tuossa kun tuolla voi joskus vähän aika käydä pitkäksi, kun pelailee tuolla AHL, se on nyt ollut, niin osti se uuden Call of Duty, niin sitä on tullut nyt pelattu, mutta se on ensimmäinen tämmönen action-peli, minkä mä ostan ikinä. Mutta ihan hyvä peli se on. Minkä sulla kämppis tuo Emil on? Se on hyvä, kämppis. Se on rauhallinen ja puhuu asiaa. Niin mikäs siis, se on oikein kiva ollut siinä samassa huoneessa. Entä minkälainen kämppis itse on? No se vähän vaihtelee, että välillä no en mä nyt ole hirveästi mitään, ainakaan en tiedä mitä mieltä hän on, mutta mitään ihmeellistä mekkalaa pitänyt, mutta unissa kävely on joskus ollut, mutta en mä tiedä, mutta nyt sitäkään ollut, toivottavasti ei, mutta ja unissa puhuminen, mutta aika rauhallinen itsekin on. Onko minkälaista muuta ajanvietettä näin turnausaikaa on? No varsinkin nyt kun ollaan Helsingissä, niin varmaan on enemmänkin, että tietysti se täytyy myös pitää ne pelissä ne ajatukset eteen. Helsingissä on paljon semmosia paikkoja, mihin voisi mennä, mutta mitäs tuossa nyt kahvilla tulee käyty reineen jälkeen jätkien kanssa, niin siihen se oikeastaan jää. Ei mitään ihmeellistä oikeastaan kahvilla ja hengailla. Entä sitten varmaan täällä tulee myös perhettä ja kavereita nähtyä turnauksen aikana, niin minkälaista energiaa heistä saa? No onhan se tietty kiva nähdä heitäkin, varsinkin kun olen pelannut koko kauden, nyt alukauden ollut pois. Et viimeksi ollut silloin syyskuun alussa Suomessa, niin olihan se kiva, että näkee nyt perheet ja kavereita samalla sitten. Niin se tuo vähän lisää energiaa, kun se tietää, että on katsomassa pelejä, niin se on kiva. Entä minkälaiset odotukset sinut löytyy turnausta kohden ja tapahtumaa kohden ja tietysti joukkuetta itseä kohden? No totta kai on isot odotukset, niin kuin varmaan kaikille. Kaikki tietää, että meillä on hyvä joukkue, ketä pystyy taistelemaan ihan finaalipaikassakin. Niin nyt pitää vaan yrittää pelata niin hyvin kuin pystytään ja katsotaan sitten mihin se riittää.